Piilottaa tää Veikkausliigan virallinen pelipallo ruudun pallonmetsästyskisa. Pallon löytäjä saa palkinnokseen Ruutu Plus -urheilun vuoden ajaksi Sekatan pallon. Signed the Veikkausliiga match ball somewhere here at the Lemonsoft. The finder gets to keep it and gets a 12-month free subscription to Ruutu. Me ollaan piilotettu Veikkausliigan virallinen pelipallo ruudun suuressa pelipallon metsästyskisassa. Löytäjä saa itselleen palkinnoksi Ruutu Plus -urheilun vuoden katseluoikeudet. Veikkausliigan virallisen pelipallon ruudun järjestämässä palloetsintäkilpailussa. Se, kuka löytää ekana, saa pitää pallon. Pallon löytäjä saa itselleen Ruutu Plus -urheilun vuoden ajaksi sekä Veikkausliigan virallisen pelipallon. Ja saa vielä vuoden Ruutu Plus. Mun pilottamon pallon ja Ruutu Plus. Ruudun suuren pelipallon metsästyskisan kanssa. Pelipallon löytäjä saa itselleen tämän Veikkausliigan pelipallon. Ruutu Plusan vuodeksi ilmoittajaksi. Vihje on iso kivi.